No niin, morjesta taas. Tervetuloa uuden Volvo-jakson pariin. Tässä jaksossa käydäänkin purkamaan tuota vanhusta ja tarkoitus olisi tässä päivän päätteeksi saada moottori jo pois apulaitteineen sieltä ja ehkä noita keulankin peltejä jollain tavalla jo irrotella siinä samalla. Kaveri tulee tuossa auttamaan, niin on vähän ekstra käsiä tuossa moottorinosturin kanssa. Niin mukavampi, kun on useampi silmäpari vähän katsomassa, että ei jää mitään kiinni ja muuta. Pari pikku juttua. Viime jakson jälkeen tein tuolle koneelle, eli säädin tyhjäkäynnin semmoisella elektronisella niin laserkierroslukumittarilla. Se on nyt siinä vähän reilu 800. Kyllä sen niin korvakuulolla tietää vähän, mutta niin hankala on kyllä arvioida jotenkin silleen, niin kuin, että milloin on 800, milloin 900. Niin kuin, varsinkin vielä kun ihan tottunut, niin kuin, ei ole tuttu auto, varsinkin kutoskone jotenkin, niin ei ole vielä korva säädetty vielä kutoselle. Ja virranjakajasta huomasin, että se akseli on aivan väljä, eli se pääsee heilumaan, niin sehän muuttaa katkojen kerkien aukeamista ja sitä dwell angleä, että se on aika lailla selvä peli, minkä takia se saattaa käydä miten käypi, kun se vaihtelee sitten se väli siellä. Joutuu luultavasti hommamaan sen 1, 2, 3 ignition kärjettömän paketin, kun siinä tulee täydellinen se uusi virranjakajakin, niin poistuu se ongelma siinä. Mutta käy vähän purkamisen kimppun. Otettiin lokasuojat ensimmäisenä pois ja konepelti ja sitten keulapelti, puskuri. Puskuri ja sitten tietysti moottorista kaikki irti. Tietysti alapuolta piti ottaa pakoputki ja kardani irti, niin nostettiin siksi ajaksi tuonne ylös, ne oli mukavampi tehdä. Olisiko ollut 6 sähköjohtoa, bensaletku, lämpäriletkut, kytkinvaijeri, noppesvaijeri ja ryyppyvaijeri ja kaasuvipu linkkisysteemi, niin siinähän se sitten ei ole kun nostaa pois. Joo, siinähän se moottori on. Ihan hyvin onnistui meillä. Moottorin nosto ei ollut sinällään mitään ihmeempiä. Tuo oli jännä, että nuo lokasuojat esimerkiksi, niin tuntui, että joka toinen pultti oli eri kannalla. Että siellä oli 11 ja 10 ja 13 ja 12, kaikkea sekaisin. Edellinen kasaaja vähän tuntui laittavan mitä on sattunut kätteen löytymään. Sehän menee vähän niin kuin Volvon tehtaalla nykyisinkin, että ei aina tiedä mikä jarrusysteemi siellä on ennen kuin entisen mallis. Tämä on kyllä koomisen näköinen tämä moottorin massa ja sitten vaihdelaatikko on tuommoinen helekkarin pieni nelilovi. Tämä on kyllä aika pitkä paketti, varsinkin tuo vielä tuo vaihekeppi, niin aika pujottelu se oli tuolta saada pois, vaikka tuon keulapellin ottikin irti. Tämä oli ihan ehdoton tämä painopiste siitä. Ja tässä nyt pikkusen ehkä, mikä tässä niin kuin ahisti, niin tämä pakoputki. Tuosta vetäisin poikki, kun ei lähtenyt auki tuosta. Ja täällä on yksi pultti. Tämän puolen nämä, niin tuota ei ollutkaan ja tuota hipasin tuolla lenkkiä, vaan milloin se tippui pois, kierteet hävinnyt. Mutta tämän puolen oli niin tiukka ja sitä ei niin kuin alhaalta päin oikein saanut kunnolla niin kuin mistään ja sivullekaan mahtunut. Niin jätettiin nyt tuohon, niin kyllä se mahtui, mutta tämä vähän niin kuin ahisti. Se vähän niin kuin ahisti tuonne puolelle, mutta kyllä se sieltä sitten lähti. Lokasuojat tosiaan lähti ihan ok, siellä oli jonkun verran massaa. Useamman väristä vanhaa ja uutta ne lähti. Keulapelti lähti onneksi irti. Näytti ensin, että se on perhana hitsattu tähän, kun on paikka korjattu. Mutta oli siinä sen, että se sauma jätetty. Tässäkin on korjauspelti laitettu, niin näitä saapi vähän siisti peltiä ja mallia laittaa, että ei lähde pahenemaan. Ja tällä puolella oli pikkusen tuosta oli hitsattu tuohon keulapelttiin, piti vähän rälläkkää näyttää, mutta ei tämä niinku ihan mahdoton vielä ole, vaikka kyllä tällä pari kohtaa on vähän semmoista.
Mutta ensimmäinen kunnon semmonen paikka niin löytyy tältä etutukiraavasta, mikä tämä nyt onkaan. Niin tällä puolella on vielä ihan ok. Tuosta ei enää ole ok. Tämä on vähän huono. On varmaan tuo syyläri vuotanut tuosta jonkun aikaa, niin se on pehmentänyt. Tai en tiedä mikä muu on syy sitten, jos sen tällä puolella noinkin paha. Tän keulan varmaan laitan korigrillin näistä puskurin kiinnikkeistä. Tulee suoraan tuohon palkkiin kiinni. Mutta melkein pitää tämä palkki korjata ennen kuin laittaa grillin kiinni. Että on vähän tukevampi eikä sitä pysty tätä korjaamaan tuossa grillissä sitten ennen. Täällä on vähän tämmöistä, en tiedä onko siinä pistehitsin kohdalta kuprahtanut vai mikä siinä on, kun on näin tasainen väli. Täälläkin on vähän paikkoja jo tehty mutta pitää nää niinku käydä läpi. Muuta äkkiseltään ei niinku mikä älytön oo. Tällä puolellakin on niinku, täällä on näitä muutamia kohtia, mitkä on vähän niinku semmoisia huomiota vaativia ja tämän puolen tuo runkopalakki on yksi on molemmin puolin lähtenyt. Siinä on tuossa paikka tuolla alhaalla, niin se on sen verestä jatkanut. Tuonkin voisi paikata nosturilla ennen kuin laittaa rilliin. Lokasuojat oli yllättävän hyviä, niissä ei oikeastaan näkynyt edes pintaruostetta. Tietysti tuo saumakohta pitää käydä läpi mutta keulapellissä on pikkusen ehkä. Nämä on tosiaan jo yhden kerran niin kuin paikattu jollain lailla. Ja just eka kahdenkin, että tähän perhänä hitsattu, kun en hoksannut, että se on tuolla takapuolella se sauma. Että luulin, että nämä jääpi autto ja tuosta lähtee irti, mutta no jännä, kun ne on niin umpikotelat nämä, ei tänne niin pääse mistään, kun lamput on paikalla, niin tämä on täällä niin omassa rauhassansa. Tänne jääpi tätä töhkää aika paljon, niin ruostuttaa. Nämä pitää kaikki nämä, missä on niin tämä sauma, niin putsata ja käydä läpi kyllä ja maalata. Yritän maalata sille, että se ei maalannut tämä, että ei mene tuo patina pilalle. Äsken otin myös tuon maskin pois, niin siellä on alarannassa aika hyvin jo väri vaihtunut, niin pitää nuo kanssa. Tuohon vähän lisää pelttiä ja käydä läpi nämä kyllä. Tuo alapelti näyttäisi olevan ehjä, että tuolla on kuprahtanut maalit kyllä tuolta nurkasta, mutta muuten tämä näyttäisi vielä ihan ok olevan. Äsken mittasin vielä huvikseen tuon paketin painon. Jotenkin kuvittelin, että kutoskone ja valurautta on kaikki, että kyllä se 300 yli painaa. Koska tuossa on 1.6 dieseli, niin pumppujen kanssa sekin painoi joku 250 muistaakseni. Niin äsken mittasin vaalani 250 kiloa. Yllättävän kevyt. Joo, pitää nyt jatkaa tätä hommaa vähän. Mietin just, että jättäisikö tämän moottorin nyt tähän lavalle, perehtyy siihen sitten vähän niin kuin myöhemmin. Katsoo imusarjat, pakosarjat ja vaihelaatikko, jumpat sun muut, että mikä laatikko se nyt tulee, mutta jos keskittyisi nyt ensin tähän itse korriin, purkas tästä kaikki johot ja putket ja mitä täällä on ylimääräistä pois ja pesis kunnolla tämän jos vähän mukavampi käsitellä ja tietysti tuulilasi pitää ottaa pois tältä korista, ovet jouttaa pois, takalasit, takaluukku, takapuskuri, pohjasta karttaa niiden pakoputket pois kaikki. Et jättäisi vielä niinku akselit nytten sen verran tänne, että tätä pystyy nyt liikuttelemaan vielä. Ja rupesi hitsaamaan tuossa nosturilla niin näitä muutamia paikkoja, mitkä pitää hitsata ennen kuin sen saa grilliin. Ja
Siinä ottaa tuon mun korigrilli. Tuon tein 10 vuotta sitten tuohon kupla kun oli, niin sitä varten niin pitää nuo kiinnikkeet ainakin muokata molempiin päihin. Kyllä se vähän painavampi tää on kuin kupla, mutta eiköhän se kestä, kunhan kaikki riissuu pois. Se älyttömän paljon kumminkaan jättää hänkä peltti. Auto alkaa purkkaantumaan mukavasti. Eilen irrottelin ovet tuosta, ne aika simppelit. 6 pultilla kiinni ja 1 pultti taas vattussa siinä rajoittimessa ja takaluukun sain yksin tuosta otettu, kun hyppäsin konttiin ja otin sen niskan päälle. 4 pulttia irti. Takalasi lähti. Tuolla kromilista lähti, yritin mahdollisimman varovasti taivuttaa, että se ei väänny. Alumiini on, niin se on tosi pehmyttä. Ja täällä oli vähän jotakin massaa sitten, niin se vähän ahisti, mutta silleen saa, että sisäpuolta niin kun sen huuloksen väänsin tänne niin kun ulkopuolelle tätä pelttiä vasten. Ensin molemmat nämä päädyt. Ja sitten tuon koko ylälaajan sille ruuvimessille pikkuhiljaa kerralla, niin sitten se niin kuin lähti ja sai otettuun pois. Ja nyt on kojelauta lähdössä. Se ensin on tuo lista tuolla päällä. Se on ihan vaan vetämällä. Varovasti pitää vettä, ettei murru nuo muovit. Tämä on 7 ruuvilla tältä sen listan alta kiinni. Ja oli ruosteessa, niin 2 piti niin kuin porata poikki, ei niinku nylppäänty tuo ristipää. Ja alapuolella on sitten 13 milli tai joku tuumainen, niin on täällä niinku reunassa ja sitten rattiakselissa on kanssa 2. Nyt on itse asiassa, nyt on irti jo, rypsähti alas kun hipasin tuossa. Kaikki sähköt otin pois tuosta ensin tuo ryyppyvajeri pois. Ainoa mitä tässä vielä on kiinni, niin on nuo lämmityslaitteen hanat, niin tai nuo lämmityslaitteen vivut. Pitää katsoa mistä päästä ne saa irti, vai lähtisikö tuo koko möykky tuosta takkaa irti. Ja seuraavaksi tuo tuulilasi ottaa sitten, kunhan saa tämän kojelaudan tästä eestä pois. Siellä on ruostetta, näkyy jo tältä puolelta. Huhhuh. Ai. Huhhuh. Tää oli 3 pultilla kiinni. Ryyppy. Tuo piti irrottaa, että lähti nuo piuhat tuolta välistä. Aika simppeli. Siinä on koko auton johot. Ei se kovin kummonen nippu ole tämmössä vanhassa autossa. Ehkä ajovalojen johot on puuttuu. Pitää katsoa vähän pystyykö hyödyntämään. Kyllä varmaan niinku ihan
osa piuhoista on vielä ihan ok, mutta niin kuin ajovalojen piuhat ainakin teen täysin uusiksi. Ja tuommoiset isomman virran piuhat ja kaikki liittimet melkein pitää käydä läpi ja nuo päät, että näyttääkö ne hyvältä. Oli ihan vinkkarit tiukassa. Nämä ilmeisesti on ihan vaan painettu. Ei näissä ollut niinku mitään pulttia päässä tai muuta. Eihän näitä niinku mitenkään sanottu tuosta pois. Tuosta vein rälläkällä velin pinnan pois ja sitten ulosvetäjällä. Nyt en ole ihan varma, että kumpi sieltä olisi pitänyt lähteä pois, mutta tässä on noissa on tuo pienempi. Ja sitten tää tulee tämmönen väliholkki, missä on rihlat sisällä ja päällä. Tää pitää nyt hommata vähän uudet kyllä, että aika omituinen systeemi. Yleensä siinä on aina pultti ja sen jälkeen se sitten lähtee vähän pienemmällä voimalla, mutta nämä on kyllä vaan painettu tuonne. On kyllä ruman näköistä jälkeen. Pikkusen töhnää tuolla lista alle. Ai ette. Tää oli tää tuulilla se ihan pelkällä massalla kiinni. Siellä on vähän muhinu ihan ympäriinsä. Tää on yllättävän sitkistä vielä tää täällä sisäpuolella tää massa. Mutta ulkopuolellahan se oli aivan irti. Tämmöstä, en tiedä onko tässä sitten päälle laitettu eri massaa lisäksi. Mutta aika näästi. Joo, alkaa olla auto aika tyhjä. Ei ole enää kuin akselit paikallaan ja ne jätetään vielä toistaiseksi, että saa liikutella. Mutta ei täällä paljon enää ole jäljellä kyllä. Että äsken otin tuosta nuo puskuri ja vetokoukun ja tankin pois. Ja täältä keulasta kanssa on nyt purettu kaikki. Siellä on rattiakselia ja polkimia, jarrutehostajia, puhallinyksikköä ja kaikkea muuta pientä mitä siinä on. Jarruputket ja polttoaineputket. Ei täällä enää ole oikeastaan juuri mitään. Alkaa aika hyvin näkemään nyt tuonne piilopaikkoihinkin, että mitä siellä on. Että kyllä siellä pitää vähintään hiekkapuhaltaa kaikkia maalata, mutta vähän myös peltihommia. Tämä jakso olisi varmaan hyvä lopettaa tähän. Tämä oli tämmöinen kokonaisvaltainen purkaminen autosta. Se on nyt tehty ja tässä pitää seuraavaksi melkein ruveta vähän hitsailemaan jo tätä keulaa kassaa, että uskaltaisi tuon grilliin kiinnittää sitten tuon korin. Takapuolella ei sinällään näyttänyt olevan mitään. Pitää vaan katsoa, missä siellä on hyvä runkopaikka, mihin sen sapi kiinni. Käydään niiden kiinnitystä suunnittelemaan sitten seuraavaksi. Pääsis hiekkapuhallushommiin. Hyvä, pysykkähän kuulolla ja ensi kertaa. Moro!